Hyvää huomenta. Pörssit ovat vaapuneet löysästi ylöspäin ympäri maailman. Sijoittajien inflaatio ovat jatkaneet maltillistumistaan, vaikka sijoituskeskusteluissahan näkemyksiä laidasta laitaan, hyperinflaatiosta defäävään deflaatioon. Stagflaatio eli inflaatio ja taantuma samaan aikaan kuulostaa etäiseltä, mutta sekin on mainittu mahdollisuutena siellä täällä, kun inflaatio kiihtyy, mutta osa talousmittareista, kuten eilen kuluttajaluottamus Yhdysvalloissa, heikkenivät. Huomatkaa muuten, että kuluttajaluottamushan on edelleen alle koronaa edeltäneen tasonsa. Inflaatio liittyen yksi keskeisiä ajureita inflaation puolestahan ovat raaka-aineiden hinnat. Mutta kuinka paljon niiden hinnat nousevat nousseen kysynnän takia ja kuinka paljon sijoittajien spekulaation takia? Bloombergilla oli väsätty mallia, jonka tulkinnan mukaan suurin osa hintojen noususta johtuu itse asiassa sijoittajien spekuloimisesta ja riskinottohalukkuuden kasvusta. Jos tämä tulkinta on oikein, tai edes sinne päin, on raaka hinnan hinnannousu paljon huteraamalla pohjalla kuin voisi olettaakaan. Toisaalta kysynnän merkitys on noussut kuukausi kuukaudelta. Usein sijoittajat kritisoivat syöttävää kättä eli keskuspankkeja, mutta osakkeet ei ole suinkaan ainoa omaisuusruokka, missä massiivinen elvytys ja halpa lainaraha eli matalat korot näkyvät. Ympäri maailmaa Kiinasta Kanadaan asuntojen hinnat laukkaavat ja eilen saatiin tuoreita tilastoja Yhdysvalloista. Asuntojen hinnat nousevat peräti 13 prosenttia vuoden takaisin nähden halvan rahan ja paisujen rakentamiskustannusten siivittämänä. Keskuspankista puheen ollen Marjan oli aamun makrossa loistava teksti keskuspankkien viestinnästä ja mitä sijoittajan kannattaa siinä seurata. En käytä saartikkelia tarkemmin läpi, mutta laitan linkin alas kuvaukseen. Puhutaan tällä videolla lyhyesti COVID-19-kriisin tilanteesta maailmalla, mainiten muutaman suomalaisyhtiön kuten Finnairin Inkäpin. Incapin. Sitten katsotaan hieman korkomarkkinalle, minkä kehitys pitäisi hymyilyttää pankkien, kuten Nordean omistajia. Lopuksi rautan hieman henkilökohtaista sijoitushistoriaani niin kertomalla, miten voi tehdä turskaa satakertaistuneella osakkeella. Kyllä, se on mahdollista. Kiitän tässä vaiheessa videon katsomisesta. Muistakaa laittaa peukkua ylös, jos opitte jotain uutta ja viihdyitte vilkaistaan nopeasti pitkästä aikaa COVID-19, eli tuttavallisemmin koronakuulumisia. Vaikka koronahan ei enää olekaan osakemarkkinoilla juuri kummoinen ajuri. Jos taloudet meneisi uudelleen kiinni, lisätään elvytystä, mikä kompensoi pörssiyhtiöiden vinkkelistä sen haita. Mutta yksittäisille yhtiöille ja niiden elpymistarinoille koronatilastoilla on tietysti edelleen väliä. Blummalla on tällainen Covid-resilienssi eli vapaasti käännyttynä koronakestävyysmittari. Viime viikkoina useat Aasian kuten Japani, Taivan ja erityisesti Intia ovat nähneet koronatilanteen pahentumaan. Suomalaisfirmoille tämä näkyy esimerkiksi Incapin kohdalla niin, että tuotanto Intian tehtaalla on ainoastaan osittain päällä ja rajoitettua. Mainittakoon, että Suomi on ihan maailman kärkeä. Tämä mittari mittaa muun muassa liikkuvuutta, talouskasvua, talouden sulkuen syvyyttä, rokotetun väestön suhdetta koko väestöön ja terveydenhuollon kattavuutta. Ihmisiä ympäri maailmaa kuskaaville matkustusyhtiöille, kuten Finnair, on se sekä ongelmallinen, että rokotusohjelmat etenevät harmillisen hitaasti esimerkiksi Finnairin tärkeissä asianmaissa, vaikka isojen maiden sisällähän paikalliset erot ovat suuria. Nykyisellä rokotusvaudilla useissa kehittyvissä talouksissa menee vuosia saavuttaa immuniteetti, eli eiköhän tässä nähdä jos jonkinlaista härdeliä vielä koronan kanssa lähivuosina. Esimerkiksi Intialla nykyvaudella kestää rokottaa 75 prosenttia väestöstä kolme vuotta ja Vietnamilla peräti kymmeneen. Talousnäkymien piristyminen ympäri maailman on johtanut velkakirjojen korkojen nousuun, josta onkin puhistu paljon sijoittajien keskuudessa viime viikkoina. Eräs seuraamus tästä on, että negatiivisella korolla ulkona hiipparoivien velkakirjojen määrä on pienentynyt merkittävästi. Velallisille, kuten vaikka lainaaville valtioille tai kotitalouksille, korkojen nousu tarkoittaa lisämenoja, kun ne laskevat uutta lainaa liikkeelle tai jos on vaihtuva korkoista lainaa, niin kuin vaikka monella kotitaloudella on. Mutta toisaalta rahalla rahaa tekeville, kuten pankeille, uutinen on vallan miellyttävä. Esimerkiksi jopa Saksan 10-vuotisen velkakirjan korko lähestyy uhkaavasti nollan prosentin rajaa, siis sieltä negatiiviselta puolelta. Ranskan kymmenenvuotisen velkakirjan korko on jo peräti 0,2 prosenttia positiivinen ja Espanjan 10-vuotisesta saa markkinalle jo puolen prosentin herkullista korkoa vuositasolla. Negatiiviset korot syntyvät siis siitä, kun sijoittajat maksavat velkakirjoista enemmän kuin tulevat saamaan kun lainapääoma maksetaan takaisin ja mahdollisia korkoja tilitetään päälle. Esimerkiksi Suomen Valtiokonttori pitää yllä sellaista ihanaa nettisivua kuin valtionvelka.fi, josta näkee kuinka Suomen lainojen kuponki korottavat nollaa prosenttia tai hieman yli. Suomen lainakorot ovat kuitenkin markkinoille pitkään reippaasti negatiivisia, joten käytännössä monista velkakirjoista sijoittajat ovat maksaneet enemmän, mitä tulevat niistä saamaan korkoja. Suomalaisia nämä matalat korot ovat hyödyttäneet esimerkiksi siten, että huolimatta valtion velkaantumisesta ovat korkomenot laskeneet jo itse asiassa alle miljardin euroa vuositasolla. Ja tämä sama efekti näkyy valtioilla lähes kaikkialla maailmassa. Monia tavallisia kulkijoita ja hämmästelijöitä voi ihmetyttää, miksi kukaan antaisi ilmaista lainaa kenellekään, mutta monia instituutioita viehättää valtiolainoissa niiden suhteellisen pienet riskit sekä markkinan syvyys. Ne ovat isojen pelureiden parkkipaikka käteiselle. Negatiivinen lainakorko on melko tuore ilmiö näiden velkakirjojen yleistössä vuodesta 2014 alkaen. Korkoja ovat painaneet heikot talousnäkymät ja keskuspankkien elvytystoimet. Esimerkiksi EKP omistaa jo yli kolmanneksen joidenkin euromaiden velasta painaa korkoja alaspäin rusentajien sijoittajia kohti riskisempiä omaisuusluokkia kuin metallista sinappipakkausta puristaisi, jotta saa makkaran päälle makua. Yhteensä tätä negatiivisen koron lainaa oli maailmassa vielä vuoden vaihteessa 18 biljoonan dollarin edestä, mutta nyt määrä on pudonnut vain aseen 13 biljoonan dollariin. Korkojen nousu on tervetullutta erityisesti pankeille, sillä nousevia korkoja voi vierittää asiakkaille nopeammin, mitä tarvitsee alkaa talletustileille maksamaan korkoa. Samoin vakuutusyhtiöiden runsaat velkakirjasijoitukset saattavat alkaa pian taas tuottamaan jotain, joskin se saattaa myös kannustaa, kannustamaan kilpailemaan enemmän hinnoilla, erityisesti nyt Pohjoismaissa koskien meidän Sampoa. Tässä kuvassa näette euroalueen pankkien ja jenkkipankkien sekä Nordean kurssin kehityksen. Kuten huomaatte, pankit mörnivät pitkään koronakriisin jälkeen pohjilla, toisin kuin vaikka teknoosakkeet, jotka kimposivat heti pysty suoraan ylöspäin, mutta nyt korkojen noustessa ja talouksien piristyessä ovat pankkiosakkeet taas alkaneet maistumaan sijoittajille. On kuitenkin epäselvää, mihin asti euroalueella korot jaksavat kipittää ylöspäin ennen kuin EKP lähtee, tai rakenteellisesti hitaamman talouskasvun paine alkaa painamaan kuin punttialassa vaankin karkurilla. Haluan muistuttaa myös aiemmasta videosta, missä todettiin, että kor korkojen laskuhan on itse asiassa vuosisatoja kestänyt trendi. Totta kai siitä voidaan poiketa pitkäksikin aikaa, mutta jos se jatkuu, niin nollakorot saattaa hyvin olla ennemminkin normi lähivuosikymmeninä. Haluan videon loppuun jakaa henkilökohtaisen, mutta varmasti kaikille opettavaisen sijoitustarinan. Törmäsin tänään Twitterissä twiittiin, jossa mainittiin suht tuntemattoman kanadalaisen autojen suojakalvoja valmistavan X-pelin osakkeen satakertaistuneen. Toinen Twitteristi totesi, että joku myy hänelle osakkeet 0,8 dollarin hintaan ja tunsi sydämessäni pistoksen, sillä tuo joku hölmö saattoi olla kuka muukaan kuin minä itse. Tai no, reisi tarkistamaan asian ja onneksi myin osakkeeni alle dollariin, enkä sentään ihan pohjiin, jos laihaa lohtua haetaan. Tämän myynnin jälkeen osake on siis kutakuinkin satakertaistunut noussen kohisten 80 dollariin. Ostin aikoinaan x peliä muistaakseni siksi, että kyseessä oli pieni alle 30 miljoonan dollarin arvoinen kioski, mutta massiivisella kasvupotentiaalilla globaalisti. Kuten mainittu, x valmistaa muun muassa suojauskalvoja autoihin. Nämä ovat kysyttyjä erityisesti maissa, jossa automaalipinta kuluu nopeasti. Esimerkiksi Saudi-Arabian sheikit päällystyvät Ferrarinsa näillä. Axpel oli ainakin silloin erinomaisesti johdettu, johdolla oli suuri osakeomistus ja sen tuote oli käsittääkseni ylivertainen markkinalla. Sitten ala jättiläinen eli 3M haastoi pienen Axpelin oikeuteen patenteista. Olin tuolloin superbullero, joten säikähdin rajua 70 prosentin kurssilaskua, enkä tiennyt mitä tuollaissa oikeudenkäynnissä voi lopulta käydä. Niinpä päädyin myymään osakkeet rajulla tappiolla. Kuitenkin yhtiön liiketoiminta kehittyy koko ajan tasaisesti ja liikevaihto on viime vuosina nelinkertaistunut 160 miljoonaan dollariin. Samalla oikeusjutut ja historiaan ja sijoittajat innostuivat uudelleen osakkeesta. Yhtiön liikevaihto kerroin paisui alle ykkösestä yli 12. Raju yhdistettynä arvostuskertoimien yli kymmenkertaistumiseen on johtanut osakkeen satakertaistumiseen suut lyhyessä ajassa. Havahduin X-pelin nousuun muutama vuosi sitten, mutta sivutin osakkeen silloin uudelleen, koska se näytti kalliilta. Jälkikäteen voi todeta, että jos yhtiöllä on tuote ja johtokunnossa, olisi kannattanut vain istua alamään kyydissä välittämättä siitä uutiskohusta. Toki jälkiviisastelu on aina helppoa, mutta tämä on karmaiseva esimerkki, miten satakertaistuneellakin osakkeella joku voi tehdä turskaa. Toisaalta tämä on myös hyvä esimerkki, miten juuri osakkeen satakertaistumisen mahdollisti osin minun kaltaiset paperikädet, jotka panikoivat ja myyvät kurssin pohjamutiin, joka antoi rohkeammille kavereille mahdollisuuden nostaa osaketta aivan sikamaisen halvalla. Jatkossa olen itse yrittänyt olla mieluummin näiden rohkeiden kuin paperikäsien riveissä sen sijaan, että olisi kannattanut keskittyä siihen uutiskohoon ja sijoittaa negatiiviseen mekkalla oikeudenkäynnistä, olisi kannattanut seurata vain liiketoiminnan numeroita, jotka kuitenkin kehittyivät vuosien varrella hyvinkin positiivisen suuntaan. Huomatkaa myös, että huolimatta tästä jälkikäteen todetaan aivan järkyttävästä kämmistä, olen jatkanut sijoittamista ja yrittänyt ottaa tästä vähän oppia. Enkä varmasti ollut ainoa paperikäsi, onhan meitä pörssissä aina liikkeellä paljon. Uusia tilaisuuksia tulee jatkossakin aivan varmasti eteen, eikä jokaiseen junaan tarvitse ehtiä kyytiin. Inhouse.fistä löytyy tänään tosiaan Marinen Makron lisäksi Vincitistä ja United Bankersista yhtiöraportit. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä, älkääkä myykö paniikissa loistavia yhtiöitä.